Moi, mä oon Rintalan Mikko ja mä haluaisin esitellä teille meidän uudistuvan teollisuuden elektroniikan ja materiaalitestauksen laboratorioiden toimintaa. Eli täällähän me tehdään asiakastöinä ja tutkimustöinä elektroniikan ja muiden materiaalien tutkimusta, mutta nyt keskitytään vaan siihen elektroniikkapuoleen. Eli meillä yleensä asiakkaalta tulee näyte, jossa on joku vaurio ja sitä halutaan tarkastella erinäköisin menetelmin, miten se vaurio saadaan sieltä esille. Ja tässä laboratoriossa me valmistetaan se näyte tutkimuksia varten, eli se ensin leikataan sopivan kokoiseksi, sen jälkeen se valetaan hartsiin ja hiotaan niin, että sitä pystytään mikroskoopeilla tutkimaan. Ja sen lisäksi, että meillä on mahdollisuus leikata niitä näytteitä, niin meillä on mahdollisuus myöskin kemiallisesti avata niitä komponentteja, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että siitä jää metallit jäljelle ja kaikki se muovi, mihin ne metallit on normaalisti upotettu, syövytetään pois. Mutta sen jälkeen, kun se näyte on valmistettu, niin se viedään tänne testauslaboratorion puolelle, jossa sitä pystytään erinäköisillä menetelmillä tutkimaan. Eli tässä on esimerkki meillä mikroskooppitutkimuksesta näytteelle, jossa piiri on irronnut substraatista sen takia, että korroosio on syönyt sieltä sen kontaktipinnan pois. Ja mikroskooppitutkimuksen lisäksi meillä on mahdollisuus tehdä röntgentutkimusta röntgenlaitteistolla, jolla pystytään katsomaan sen kappaleen sisään rikkomatta sitä. Ja näitä mikroskooppeja meillä on erilaisia. Tässä on toinen esimerkki tämmöisestä stereomikroskoopista, jolla pystytään automaattiajoa tai manuaaliajoa ajamaan. Ja tässä kuvassa näkyy esimerkki siitä, miten kontaktipinta on irronnut liittimen pinnasta. Siellä on kulta pitäisi mennä ympäri asti, mutta ei mene, se on irronnut sieltä. Näiden mikroskooppien lisäksi meillä on täällä myöskin emissiomikroskooppi, jolla pystytään tutkimaan biasoituja laitteita, eli semmoisia laitteita, joissa on sähkö päällä. Niissä näkyy vuotovirrat ja sen semmoiset hyvin selkeästi niin, että se laitteisto on toiminnassa, mitä tutkitaan. Mutta sitten meillä on pyyhkäisyelektronimikroskooppi, jolla pystytään myöskin tutkimaan sitten näytteitä hyvinkin pienessä mittakaavassa, ja tuossa kuvassa näkyy esimerkki siitä, kuinka tina on tullut läpiviennin kohdalla tehnyt tommosia viiksiä, joka sitten aiheuttaa ongelmia siellä pinnassa. Ja meillä on myöskin mahdollisuus käyttää sitten olosuhdekaappia, jossa pystytään tekemään standardoituja 85 testauksia sekä muita testauksia lämpötilan ja ilman kosteuden eri säädöillä. Ja siellä pystytään myöskin testaamaan sekä toiminnassa olevia laitteita että biasoimattomia laitteita. Ja tähän elektroniikan tutkimukseen liittyen niin kannattaa ehdottomasti olla meihin yhteydessä, ja meiltä se oikea yhteyshenkilö on Mika Mört, jonka sähköposti ja puhelintiedot löytyy meidän nettisivuilta. Kiitoksia mielenkiinnosta.